Tällä videolla on ohjeita Teams-sovelluksen asentamiseen ja käyttöönottoon iOS- ja Android-käyttöjärjestelmien mobiililaitteissa. Siirry iOS-laitteesi App Store-sovellukseen ja etsi hakutoiminnolla Teams. Lataa sovellus käyttämällä pilvikuvaketta. Sovelluksen lataaminen käynnistyy. Tässä vaiheessa laitteesi saattaa kysyä Apple ID:täsi ja Apple salasanaasi. Syötä silloin nämä tiedot, jotta sovelluksen lataaminen ja asentaminen voi alkaa. Kun Teams-sovellus on asennettu, voit avata sen Avaa-toiminnolla. Seuraavaksi sinun tulee kirjautua Teamsiin oppilaitoksen eli Osaon tilillä. Kirjautumisosoite on sama kuin Osaon sähköpostiosoitteesi eli muotoa käyttäjätunnus @ students.osao.fi eli kuten tässä näkyvän esimerkkiosoitteen muoto. Syötä kirjautumisosoitteesi kenttään ja valitse kirjaudu sisään. Osaon salasanaikkuna avautuu. Syötä salasanaksi Osaon salasanasi, eli salasana, jota käytät muun muassa Vilmaan kirjautuessasi, ja valitse kirjaudu sisään. Sovellus kirjaa sinut Osaon Teamsiin. Jos tässä vaiheessa näkyviin tulee Teamsin käyttövinkkejä, voit selata ne läpi ja kuitata kohdasta Selvä. Oma tiimisi saat näkyviin tiimit toiminnolla. Kun lopetat Teamsillä työskentelyn, älä kirjaudu ulos tililtäsi, vaan sulje Teams-sovellus. Teams näkyy kuvakkeena näytölläsi ja siitä pääset suoraan seuraavalla kerralla Osaon Teamsiin ilman uutta kirjautumista. Tällöin myös mahdolliset Teams-ilmoitukset näkyvät laitteessasi. Siirry Android-laitteesi Play-kauppaan ja etsi hakutoiminnolla Teams. Lataa sovellus laitteeseesi valitsemalla asenne. Hyväksy Teams-sovelluksen vaatimat laitteesi käyttöoikeudet. Teams ladataan ja asennetaan laitteeseesi. Kun sovellus on asennettu, voit avata sen valitsemalla Avaa. Sovellus käynnistyy ja kun kirjautumisikkuna avautuu, valitse Kirjaudu sisään. Seuraavaksi sinun tulee kirjautua Teamsiin oppilaitoksen eli Osaon tilillä. Kirjautumisosoite on sama kuin Osaon sähköpostiosoitteesi eli muotoa käyttäjätunnus @ students.osao.fi eli kuten tässä näkyvän esimerkkiosoitteen muoto. Syötä kirjautumisosoitteesi kenttään ja valitse Kirjaudu sisään. Osaon salasana-ikkuna avautuu. Syötä salasanaksi Osaon salasanasi, eli salasana, jota käytät muun muassa Vilmaan kirjautuessasi. Ja valitse Kirjaudu sisään. Sovellus kirjaa sinut Osaon Teamsiin. Jos tässä vaiheessa näkyviin tulee Teamsin käyttövinkkejä, voit selata ne läpi ja kuitata kohdasta Selvä. Omat tiimisi saat näkyviin Teamit-toiminnolla.
Kun lopetat Teamsilla työskentelyn, älä kirjaudu ulos tililtäsi, vaan sulje Teams-sovellus. Teams näkyy kuvakkeena näytölläsi ja siitä pääset suoraan seuraavalla kerralla osaan Teamsiin ilman uutta kirjautumista. Tällöin myös mahdolliset Teams-ilmoitukset näkyvät laitteessasi.